Juusa tietää. Atostec tekee ohjelmistosuunnittelua ja tietoteknistä asiantuntijapalvelua laitevalmistajien tuotekehitykseen. Heidän asiakkaita ovat suuret suomalaiset laitevalmistajat, joilla on omaa tuotekehitystä. Atostecin palvelut menevät laitevalmistajan laitteen osaksi tai tuotekehityksen testaukseen. Ja ehdottomasti uusi peli nyt. Siinä häirittiin justiin keskittymistä, kun oman firman nimi kuului kajareista niin kova. Hei! Jaha, ja seuraavaksi otetaan pelaamaan. Vai onko Heikki löytänyt, ei ole vielä löytänyt historiatuntijaa? No tuoreeltaan sitten niinku perinteinen kysymys, että miten meni? No paremminkin olisi voinut mennä, mutta kaikkein pistin peliin. No niin, mutta hienosti se näytti. Miten oliko sulla samaa vikaa, että sormet olivat kohmeessa? Vähän sen ehkä joo, että... Millaisia vinkkejä voisit antaa seuraaville pelaajille? Ampukaa enemmän ja pysykää paikallaan. Ampukaa enemmän, kiitos näistä vinkkeistä. Hieman puhua tästä näin. Jos paikalla on joku, joka tietää tapahtuman historiaa, niin tulkaa